pihalla oli yksi. Niin oli. Niin oli, tai siis on. Oho, 2 000 löytyy tosta yhdestä laukusta. No. Porukka niin sanotusti heräilee täällä. Siltä näyttää joo. Oho, sillä oli vähän rahaa. Ah, taas tota infekteri. Perkele. Sain vielä Aha. Tässä on verta leijuu ilmassa mulla. Verisprite. Tää olevan joo. Ai sullakin näkki. Joo. No, se on hyvä, että se on kummallekin päivittely. Täällä on personal ID laukussa. Ha? Main. Ah. Dynks. It's always worth taking a look. Jee. Jaa. Key to the Hotel Bungalow 14. Tarvitkohan sielläkin tuon? En vissiinkään. Hi there. Sorry. Samapa tuo. Tuo se oli mulla ajatuksenakin. Alkoholia. 1500. Löytyy varmaan jotain 4 000 pelkästään luuttimalla. En voi hukuttaa itteni tänne. Such a shame. Niin. Suunnitteluvirhe. Oho, meitsihän on huonossa hapessa. Mites se nyt näin pääs käymään? Lähde hiihtämään, mennään tuonne ovelle, kun meidän kai pitää mennä sisse. Juu, mä oon tulos. Mänee. Enter the hotel. Miks me ollaan muuten käytykin täällä joskus? Ollaan me hotellilla käyty. Onks täällä muuten energydrinkkejä TMS? Siellä on ainakin tommonen örkki. Perusjantte. Oot sä onnistunut taas käyttämään kaikki medikitit? Mennään sissä. Siellä löytyy kuitenkin taas kaikkee naksumesiin ja muuta. Hop. Ha, eikö se ottanut? Oho, kutskene! Whatever. Niin. Not bad. Lame. Ah, porukkaa. Stop. Bonks. Stop. Hammer time. Mikäs tuolla on pikattavana? Kaikki laukut on taas täyttynyt. No ei olekaan, se oli vaan missä. Mutta täällä on jotain pikattavaa. Miksi tuolla on pikattavaa? Ja mitä se on? Kukkuu, onks täällä jotain pahiksi? Täällä ketään on. Siellä on tommonen juoksi. Alkoholi oli merkitty kartta. Tää pelle viskas mua puukolla. Siellä on jotain juoksia pelleen. Niinpä näkyi olevan. Joo. Nimenomaan imperfectis. Kerätäänkö me tää hotelli vai otetaanko me auto ja lähdetäänkö me takas? Samahan me on tässä kävellä kun ollaan tultu tähän. Eikös täällä luulisi auto oleva? Ai kato. Merkki. Siinähän se oli auto mistä millä me tultiin. Niin, mutta että täälläkin. Kato. Ah, tuossakin yksi. Niin, hoidatko ton suicidrin? Missä semmonen? Tuossa eessä päin.
Just siellä. No. Kaatu! Näin. Jännä. Jännä on. Batterit stick. Sehän liikkuu sulavasti. Jaa, ei sitten. Ei tätä pääse edes kiertämään tonne takaisin. Niin, tätä pääsee jonnekin muualle. Niin. No, mennään tästä vaikka. Päivää. Pakara. Niin. Potkin sua tässä loppupäivän, niin. Täällä oli muuten tukeja. Niin on, pitkin poikin. Minusta siinä ihan hotelliseinää vastakin on yksi tuki. Käyn kahtoon, onko täällä jotain. Anything worth anything in here? Täällä veskissä. Ja pois. Deodoranttia, magneettia. Flexible hose. Kaasua. Jep, that would be the fun. Upp! Suicideri! Missä se on? Siellä. Niin, siellä perhana ahtaissa tiloissa. Hauskaa. Nice. Lovely. Storage key. Aha. Ai. Mitä sä härvät? God damn it! Onko onkkelimia? Joo, mä oon niinku parissa tunnissa unohtanut ihan täysin, että miten tukeja vastaan taistellaan. Joo. Siinähän se yksi tuki olikin. No niin, yritetäänpäs uudestaan tätä hommaa nyt. Nousepa ylös, niin minä potkaisen sut sinne altaas. Vieläkö nouset ylös? Mitä sä härväät? Nyt. 4 kertaa toisaan. Nyt jumalauta, nyt loppu kärsivällisyys. No. God damn it. Oh! Sitä lähtee myös henki. Tää on level 3-4, no ei ihme, että tää vähän tuota... Se on vähän grillaantunen näkönenkin. Joo, mä tarjosin sille vähän molotovia, kun mulla äsken meni hermo. Onks? Tää on siitä 6 000 expaa yhteensä. Ei paha. Ja sain level upin. Oho! Hm? Se vielä se... Tuotti varmaan 6 000... damakee tuo zombi tuolla. Ja nousee ylös. Niin. Okei. No kun mä oon 3-4 levelillä nyt näköjään, niin nää on vähän sitkeämpiä. Joo, siltä vaikuttaa. Toi tuota tukia sai rankasta ihan tosissaan ennen kuin se...
Oo, se hukkuu, voi harmi. Et vaan osannu, sanoisin. Niin, sekin on mahdollista. Tarvitsä laitata enempää energiaa itse on. Ei, mä varmaan. Tää, mutta täällä on personali ID. Ja loppi kattava. Sen mä voin. Personal ID. Lomps. 303. Aika paska. Handlingi 64, mutta... No jaa. Yeah, well. Ja niin. Mulla on handlingi 67 tässä. 70 plus 10 vesismaailmassa. Noissa lekassa ja... Oho. Lekassa ja noissa on tosiaan pikkusen vähemmän. Sieltä. It's always worth taking a look. No niin, seuraavankin sit nyrkkitappelu. Niinkö? Sä ootko jotkut prasknuklesit? En. Ihan muutapaa. No niin, urpot. Missä sit teitä on? Ootko sinä hengissä? Kyllä munkin kokeilla pikistä aikaa menee. Tai nyrkkeen. Nothing. Tää on siinä paddle. Joka on myös parempi kuin mun nyrkit. Mihin tää näyttää? Tää kyllä sekoilee tää nuoli juttu tos. Vaikka no tästä. Se näyttää, että oikeastaan täältä niinku näitten mestojen läpi. Aha. Missä örisee? Täällä. Tunti turpaa ja metri halolla. Oho! Maahan. Maahan. Aika priceless. Righto. Hyviä ne tippuu. Täällä on tuki. Tiputetaanko se... Eiku hetkinen, eiks tuo suisairihönkäili? Toi ääni, joo. Siinähän se on. Ops! Tuo pitää ottaa varmaan nää pika valikosta pois. Molotovit. On ihan hyvä pitää pikavalikossa, mutta tuota kohan pitää vaan semmosella paikalla, ettei niitä käytä vahingossa. Ei se multa onnistu. Katohan. Tätä meinaa tulla yks sun selkääs. Poliisipatukkakin on ihan kiva. Tätä ei oo tullu paljon käytettyäkään. Tää oli dependable, niin tää saattaa vaikka kestääkin vähän. Gas for a lighter. Ai niin, me ollaan jo täällä. Täällähän me. Auto ei joutu takas. Flimsi Tanto, 306 ja... Nää olkoon. $80,000 rahaa. Sulla. I see you can handle yourself pretty good out there. Mitä tälläkö oli jotain? Niin näköjään. If you're heading for the jungle, you want to get jungle. Those old war bunkers. You're gonna need something to blow through those armored doors. Ooh. Maybe I can put something together with that Semtex. Let me get to work putting together a few. Semtexiä. Sellaista. Pommi. Get a bomb from Mike. Here you go. Just don't blow your balls off.
Don't forget to bring somebody with who knows their way around. It's easy to get lost in there. Höpö löpö. Ota vaan se pommi ja mennään.